Mitä jos pelas pari erää reputtia, jos vaikka alkas ajatus juoksee? Olikin Tyyne Puustisen haamu. Mun nimi on Ismo Laitela. Koitas nyt käydä päälle Tyyne. Nyt sulla on vastassa raavas mies eikä mikään avuton nainen. Tapas on! No niin. 5 tonnia. Jospa mä jatkankin tätä takahuoneen siivoamista. Mitä? Hanni! Hei. Eikö me voida hoitaa tää asia jotenkin sivistyä? No hoidetaan ihmeessä. Apua! Tulkaa auttamaan! A few moments later. Ahoi. Kylläpä teki kutvana. Mitä helvetti? Kuka täällä oikein pelleilee? Iltaa. Mitä sä siinä tuijotat? Ei no onkaan nyt ennenkin vähän pukeisia miehiä. No niin, varmaan oot joo. Mutta et skifilaitteet pukeutunut. Se on kyllä ihan totta. Ilman muuta, minkä takia sä oot ilman vaatteita? Minkä takia sä oot ilman vaatteita? Minkä takia sä oot ilman vaatteita? Minkä takia nyt kaikki kyselee sitä? Nyt on ensimmäinen asia, joka... Onko tää joku uusi pervoharrastus vai minkä takia sitä alkaa alastot No mitä outoa tässä nyt muka on? No hei, tänne on kuule äijillä pukupakko. Sivuu siitä! Kauheeta. Jos Lismalla oli oikeesti joku hätä ja mitään vaan virtaa. Tuntuu Laitelalla olevan aika omituiset härät aina. Pitääkin mennä kysymään. No etkä me anna olla nyt. Ihan näin lähellä, että ruveta nauraa.